Tervetuloa kuuntelemaan Tehtävien takana podcastia. Jakso 13. Tänään on vähän hääjuttuja käydään. Ja tämä jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Satama Bar and Bistron kanssa. Se on tuossa Redin kupeessa oleva tämmöinen ihan viimeisen päälle ravintola-tapahtumatila, jossa esimerkiksi nämä häät tässä jaksossa järjestettiin. Ollaan myös Krässin studiolla. Krässi on tehnyt muuton Siltasaari 10 ja ollaan itse asiassa ensimmäiset, ketkä täällä äänittää nyt podcastia. Meillä on aika mielenkiintoinen vieras. Tervetuloa Venla-palkittu tuottaja Sonja Kari. Kiitos. Se on kiva, että meidän tuotantoryhmässäkin on ollut joku, jolla on Venla, kun ohjaaja ei sitä vissiin ollut saanut koskaan vielä. Niin. No ei ollut. Mä kyllä parhaani työskentelen koko ajan sen eteen, että hänkin pääsisi vielä sitä Venla-voittoa maistamaan ehkä jonain päivänä. Niin kuin reppuselässä. Reppuselässä. Se on hyvä taktiikka. Mm. Haluatko Sonja esitellä meidän kuuntelijoille itsesi, että mitä sä oot tehnyt ja mikä sun rooli on diilissä? Joo, mä oon siis Sonja Kari, mä oon diilin tuottaja, oon tuottanut nyt tämän Jaajon kausista tämän neljännen ja kolmannen. Ja Fremantlella muutakin ohjelmaa tuotan, esimerkiksi Masked Singer on mun tuotantovalikoimassa ja Petolliset. Ja näiden parissa nyt tässä niin kuin viime vuodet, mutta mulla on pitkä tausta erilaisten viihde, reality, lifestyle ohjelmien parista, että oon tehnyt muun muassa BB:tä aikanaan ja Masterchefia useamman kauden ja sitten tällaisia pienempiä Huvila ja Huussia, Tomin keittiö, Ravintola X, mutta niinku laidasta laitaa. Nimenomaan tuottajana vai niinku mitä kaikkia rooleja sä oot käynyt läpi? No ihan ensin mä oon aloittanut tietysti tuotantoharjoittelijasta BB:ssä 2007, jossa me Ilmon kanssa itse asiassa ollaan ihan ekon kerran tavattu ja sieltä sitten pikkuhiljaa tuotantoassariksi ja koordinaatoriksi ja tuotantopäälliköksi, mutta oon mä niinku kymmenisen vuotta nyt tehnyt niin kuin tuottajana. Aloitin silloin sellaisesta ohjelmasta, kun Rakas sinusta on tullut pullukka. se oli mun ensimmäinen tuotantotuottajana ja sitten mä oon tehnyt Maaret Kallion kanssa sellaista yhden illan juttu nimistä keskusteluohjelmaa ja Masterchefia ja Junior Masterchefia, josta tämä Venla on sitten voitettu ja myös myyntimies Jetro Matkoilla on yksi kausi niistä on mun käsialaa ja kaikenlaista. Voisi melkein sanoa, että TV-tuotannoissa aikamoinen konkari. No pikkuhiljaa alkaa itsekin ymmärtää, että niin sitä onnetta aika paljon on ehtinyt jo tehdä kaikenlaista. Eikä tarvinnut kuin tehdä 2 diiliä, niin sait tämmöisen tittelin kuin kohutuottaja. Nyt meillä on tämmöinen niin kuin mahtava jakso, että kohutuottaja vastaa kaikkeen. Joo, täältä vähän heitetty kysymyksiä. Kaikki edelliset vieraat Ilmo esimerkiksi sieltä käsikirjoittaja heitteli hyvin palloa sitten, että joo, laitellaan sitten Sonjalle tulemaan tästä vähän kyssäriä. Sonja vastaa kaikkeen. Muut väisti taitavasti luodit, niin nyt ne on sitten sulla. Kyllä. Ja muistetaan tämä sitten, kun voitetaan niitä Venloja, että kuka tästä kaikesta oikeasti vastaa. Vastaa, nimenomaan. Mutta onko tämä sun, sun rooli myös noissa tuotannoissa, että Sonja vastaa sitten viimeiseksi? On, ja sehän on niinku tuottajan tehtävä kyllä, että se on kuuluu pakettiin ja työnkuvaan. Mä en malta olla kysymättä, kuinka moneen sähköpostiin vastasit poikien Suomipoppi-spektaakkelin jälkeen? No yllättävän vähän. Yksi sellainen tuli kanavan kautta sellainen yhteydenotto, joka tuli vasta tuossa niin kuin joulun välipäivinä, mutta joku oli silloin saanut kuulla ystäviltään, että hän oli mennyt ostamaan jotain seksileluja TV-kameroiden edessä, kertonut henkilötunnuksen ja puhelinnumeron kameralle ja sitten joulun asti joku kaveri oli vissiin muistuttanut hän tässä ja hän tuli sitten häntä koipien välissä kysymään, että voisikohan tämän kohtauksen jättää sitten näyttämättä. Voitko lähettää itsestäsi valokuvan, niin se on helpompaa. Nyt ei pelkkä hetu riitä. Jos saisi valokuvaan ja mielellään joku kaalimaton hattu päässä, niin nyt tunnistetaan sut. Siinä oli aika taitavasti mun mielestä leikattu kuitenkin, että ei hirveästi kasvoja näkynyt ihmisellä siinä. Joo, se tietysti ei ole meille tärkeää ohjelmassa näyttää, että ketä ne asiakkaat on, vaan meille on tärkeää näyttää se, että miten meidän kilpailijat toimii. Ja tavallaan niin kuin, ehkä toi on aika spesiaali ympäristö kuvata TV-ohjelmaa, kun tiedetään, että lähtökohtaisesti ihmiset on niin kuin siellä enemmänkin juhlatuulella, niin ei meidän intresseissä tietenkään aiheuttaa kenellekään harmia tai pahaa mieltä siellä niin kuin sen enempää. Muille kuin kilpailijoille? Kyllä poikien ilmeet oli ihan näkemisen arvoisia siinä toisinaan. Mutta he teki sen kyllä ihan itse. No se on, siitä ollaan yhtä mieltä. Et luin Jodelista silloin, että onpas tehtävien taso mennyt alas diilissä, kun myyvät ja tuolla Suomi-Vop-risteilyllä dildoja, että on aivan niin kuin Jaajon näköinen tehtävä. Niin no, tehtävähän varsinaisesti ei ollut, että myykää seksileluja Suomi-Vop-risteilyllä, muistaakseni, kun sinne lähdettiin. Ei ollut, ja meidän isä kysyi multa, että
että tota, miten ne oli laitettu myymään niitä seksivälineitä. Ja sitten mä olin ihan silleen, että heitähän ei siis laitettu myymään niitä, jonka jälkeen meidän isä oli vielä tyrmistynyt. Ihan hei, mä haluaisin kysyä vielä, kun sä oot ollut tosi monessa mukana, niin mikä on sun lempiformaatti, jota olet ollut tekemässä, tai, tai mikä on semmoinen, millä on erityinen paikka sun sydämessä? Ja miksi? No ihan siis kaikista erityisin paikka mun sydämessä on varmaan Masked Singerille, joka on niin kuin varmaan useimmille teistäkin tuttu, mikä, mistä siinä on kyse, mutta se on jotenkin niin kuin mun mielestä aidosti puhtaimmillaan sellaista niin kuin pelkkää iloa ja pelkkää hyvää ja niin kuin jotenkin sellaisen niin kuin riemullisen hulluttelun ohjelma, missä ei ole mitään rajoja sit siinä, että mitä me voidaan tehdä, mutta siinä kaikki perustuu kuitenkin pelkästään siihen, että on niin kuin hauskaa ja hassua ja hyvä mieli. Ja sitten toisekseen, niin mun on tosi hankala kuvitella, että mä lopettaisin joskus sen tekemisen, koska mä en voi siirtyä sinne puolelle, joka ei tiedä, ketä ne on. Aivan. Totta. Että kun on päässyt sinne salaisuuden ytimeen, niin, niin tota, sieltä, se, sieltä poistuminen niin tuntuu hankalalta. Kun on ahdistus iski siinä vaiheessa, että ei vitsi, kuka siellä on ja näin. Siistiä. Hei, kun sä oot ollut diilis ihan siis sieltä alusta asti mukana, niin kuin meidänkin jokaisen hakuprosessissa, ja nämä oli näitä osittain kierrepalloja, joita sulle heitettiin, niin kuinka paljon oli hakijoita tämän kauden diiliin? No varmaan kierrepallo on heitetty sen takia, että se on valitettavasti sellainen asia, mihin mä en voi sanoa mitään tarkkoja numeroita, että se on sitten niinku taas sanoman bisnessalaisuuksia se, että minkä verran näihin haetaan, mutta kyllä mä sen sanoisin, että kyllä diili kiinnostaa. Että ei ole niinku siitä ollut pulaa, etteikö hakijoita riittäisi. Näkyykö siihen niinku mitään trendiä tavallaan, kun kausi tulee enemmän ulos? Nouseeko ne hakijamäärät vai laskeeko ne hakijamäärät vai miten se on niinku kehittynyt? Onko sinulla joku käsitys siitä? No kyllä mun mielestä nyt että tässä on pysynyt niinku aika vakaasti niinku samalla tasolla kausien edetessä. Toki sitten aina se profiili vähän muuttuu sen mukaan, että mikä siellä on sitten niinku päämääränä. Että välillä osa ihmisistä motivoi hakemaan ohjelmaan se ylipäätään niinku ohjelmassa oleminen. Tai niin kuin se, että minkälaista on kilpailla diilissä ja osaa sitten motivoi se niin kuin voittopalkinto. Minkä verran te painotatte sitä, että se niin kuin paikka itsessään kiinnostaa? Kyllähän tälläkin kaudella osa on aika selkeästi sanonut, että paikka ei ollut kiinnostava, vaan he haki diilistä jotain muuta ja osa on sitten palannut hyvinkin suuresti sille paikalle. Ja sehän on sellainen asia, että kukaan, tai siis hyvin harvahan siinä, kun te tuutte sinne meidän eteen, niin tulee ja sanoo rehellisesti, että mua ei tämä työpaikka kiinnosta. Mm. Ja sehän on semmoinen asia, mitä niin kuin, me totta kai tiedetään, että se ei kiinnosta kaikkea, eikä se ole meille edes tärkeintä, että se kiinnostaisi kaikkea, eikä me olla siinä uskossa, että kaikki te olette tullut sinne vain ja ainoastaan sitä työpaikkaa varten. Mutta meidän on myös tosi hankala sitten lopulta tehdä sitä niin kuin analyysiä siitä, että ketkä täällä on mistäkin syystä, koska eihän kukaan, joka kuitenkin tulee työhakuprosessiin, niin sano, että ei mua tämä työpaikka kiinnosta, vai? Niin, kyllä se varmaan hakijan näkökulmasta ainakin itsellä on semmoinen fiilis, että kyllä siinä aika hyvin vahvasti se siinä vaiheessa piti tuoda ilmi, vaikka itselläkään se nyt ei ehkä se ykkösprioriteetti ollut. Että. Just mennäisin kysyä, että olitko mäksä tosissaan hakemassa korjaamon johtajaksi? En ollut. Mutta sitten taas Essi sanoi, että paloi paikalle. Joo, kyllä. En mä usko, että mä olisin hakenut diiliin muuten. Et kyllähän mä oon nähnyt niitä aikaisempiakin kausia ja ei mulla millään muulla kaudella ollut semmoinen olo, että haluaisin mukaan. Et kyllä sillä oli mulle taas paljon merkitystä. Kyllä ja toisaalta niin kuin myöskin sit, jos te tapaatte siinä niin kuin ohjaaja ja tuottaja ja castingin edustajat, niin eihän me olla myöskään oikeita ihmisiä sitten arvioimaan sitä, että kuka teistä voisi olla paras korjaamon johtaja. Et kyllähän me sitten kuitenkin niinku sitä rekryä tehdään niinku myös aika puhtaasti omista lähtökohdista ja yritetään tietysti sitten niinku valita sieltä myös sellaiset henkilöt, joilla on edellytyksiä sitten niinku ottaa se työpaikka haltuun ja niinku voittaa ja tavallaan tulla hyväksi johtajaksi korjaamolle, mutta eihän se ole tavallaan meidän ammattitaitoa myöskään tietää, että mitä korjaamon johtaminen ylipäätään vaatii. Niin tuosta vielä omista motiveista sen verran, että ohituskaistassa niitä vähän avasin kanssa, mutta siis just se ajatus siitä, että tiedän aikaisempien kausien kilpailijoista, että siellä on aika voimakasta hyötyä tullut heidän omille bisneksilleen myös käytännössä kaikille, ketkä yli puolen välin päässyt, niin se oli itselle ihan se, että kyllä mä tiesin, minkälaisen boostin se antaa ja nyt jälkeenpäin todettuna, niin kyllä se oli täysin se arvosta. Ja mun mielestä se on ihan varsin hyväksyttävä syy hakea ohjelmaa mukaan. Ajattelee, että se olisi jotenkin niin kuin keneltäkään meiltä pois.
Miten te painotatte kilpailijoissa, kun te lähdette tavallaan tekemään sitä castingia valintaa, niin mikä siellä on semmoista? Ilmohan tähän jo vähän vastasi, mutta toinen näkemys kiinnostaa. No siis kyllähän niin kuin kaikki lähtee siitä, että me haetaan kokonaisuutta. Että ei me varsinaisesti haeta niin kuin mitään yksittäisiä tiettyjä tyyppejä, vaan me yritetään hakea sellainen niin kuin moninainen kokonaisuus, missä on sitten erityyppisiä tekijöitä, jotka sitten toivottavasti aiheuttaa, kun heidät laitetaan yhteen, niin kuin jonkinlaisia törmäyksiä myös. No tätä me ollaan spekuloitu, että onko meitä vähän niin kuin mietitty jo etukäteen niin, että meitä on vähän niin kuin paritettu, että okei, näiden välille saattaa tulla jotain konfliktia tai... Totta kai. Niin, just näin. Ilma ei myöntänyt tätä. Ei myöntänyt, joo. Ja sitten mietittiin myös siinä ekassa joukkuejaossa aika paljon sitä, että oliko siinä tavallaan kuinka paljon katsottu silleen, että nämä sopis yhteen tai nämä ei missään nimessä sovi yhteen, että näiden välille saatetaan saada skismaa aikaiseksi. Me esimerkiksi ollaan spekuloitu, että olisi meidän välille haettu konfliktia, niin kuin mulla ja Essille. No nyt täytyy sanoa, että siitä kun me ollaan ekat joukkoja jo tehty, niin siitä on vierähtänyt kuukausi, jos toinen vielä, niin en ihan tarkkaan muista, mitä niin kuin yksittäisten tyyppien kohdalta ollaan silloin ajateltu. Mutta totta kai siinä ekoja kertoja, kun jaetaan, niin myös ollaan mietitty, että jos on niin kuin saman profiilin tyyppejä, niin heidät laitetaan sitten eri joukkueisiin usein. Ja esimerkiksi niin kuin sinä ja Vili, sitten kun molemmat tulitte TikTok-maailmasta, niin sitten teet laitettiin eri puolelle mikkiä, jos ei jolla oli keittiötausta, niin laitettiin eri puolille. Ja näin, ja sitten se on tietysti semmoinen, mistä meilläkin paljon puhutaan just näistä casting-prosesseista, että minkälaisia tyyppejä valitaan ja niin kuin kuinka paljon sitä mietitään, että mitkä niin kuin klikkaa ja mitkä ei, mutta sitten kun mietitte sitä, että kuinka lyhyt se kohtaaminen meillä etukäteen on, niin eihän me nyt niin kuin ihan sellaista niin kuin kauhean syvää luotaavaa analyysiä siinä ajassa pystytään tekemään siitä, että miten niin kuin joku ihminen toimii ja kenen kanssa sillä synkkaa ja kenen kanssa ei synkkaa. Kyllähän mekin vähän niin kuin sitten oletetaan ja arvellaan, että jotain tällaista siinä saattaisi käydä. Ja sitten taas kun kisa etenee ja mietitään, että miten niitä joukkuejakoja muutetaan siinä vaiheessa, kun homma menee eteenpäin ja toisesta joukkueesta vaikka tippuu porukkaa, niin kyllähän me sitten siinä kohtaa taas mietitään, että millä tavalla me saadaan niin kuin uudenlaista energiaa. Haluatteko te nimenomaan, kun tulee näitä joukkueen vaihoksia, niin tasoittaa joukkueita silleen, että ne olisi tasaväkiset vai silleen, että sitten tulee kontsaa? No kyllä varmaan sekä että. Että ei emme tietenkään, niin kuin, vaikka joku muistaakseni sanonut, että oli jaettu joukkueet sillä, että toiset on ruumiin tekijöitä ja toiset pesijöitä. Mutta ei se ole meidän lähtökohta ikinä, että me rakennetaan tässä nyt jollekin voittoa ja toivotaan, että toiset häviää tai ei mitään sellaista niin kuin ajatusta meillä ei ole siinä. Tämä on turvallinen ympäristö kysyä, että voit vastaa ihan silleen muhtailla omatunnalla, mutta olitko tyytyväinen tämän vuoden castingiin? Oliko se porukka semmoinen, mistä saitte, mitä haitte? Kyllä mä sanon, että oltiin tai on ihan tyytyväinen siihen, mitä saatiin. Yllättävä vastaus tässä ympäristössä. Oliko tätä meissä kilpailijoissa joku semmoinen, joka yllätti niin kuin joko positiivisesti tai sitten tavallaan, niin kuin, tuliko siellä jotain semmoista yllättävää? No toi on ehkä siinä mielessä hankala kysymys, että ei meillä kuitenkaan niin suuria tavallaan lähtöoletuksia ole. Että ehkä niin kuin, jos vertaa edellisen kauden castiin, missä sitten oli aika paljon sellaista niin kuin kähinää ja niin kuin sellaista, että sisältö syntyi aika paljon konflikteista joukkueiden sisällä ja näin, niin tavallaan ehkä se, että tällä kaudella oli paljon vähemmän sellaista, niin se vähemmän yllätti, mutta jälkikäteen ajateltuna, niin toisaalta, niin jos te olette katsonut edellistä kautta, niin ehkä te olette osannut myös varoa sellaisia eri tavalla. Niin, ja eikö meidän profiili ehkä ollut vähän eri kuitenkin kuin edellistä kaudella? Kyllä se varmaan niin vähän siihen vaikuttaa kuitenkin, että millaisia ihmisiä valitaan ja sitten sitä kautta, että miten ne käyttäytyy tai ainakin, että miten toivoisi heidän käyttäytyvän. Näin ainakin itse toivoisin ja ajattelen, että jos johtajaa haetaan, niin ehkä tiettyä niin käyttäytymistä myös toivotaan. Mm. Jos mennään noihin tehtäviin pikkasen, niin kuka ne suunnittelee? Kuka keksii nämä älyttömät pregame-ottelut ja muut? Kuka on se syypää tähän kaikkeen? No yksittäistä syypää tähän varmaan, niin kuin vaikka lopulta sanonkin, että tuottaja vastaa, mutta tuottaja vastaa näistä asioista niin kuin ensisijaisesti kanavalle, jonka kanssa me tehdään tietysti tiivistä yhteistyötä, että diilihän on siitä mielenkiintoinen sillisalaatti tuotannollisesti myös, että meillä on tässä ohjelmassa paljon yhteistyökumppaneita. Osa on sellaisia, että kanava myy yhteistyökumppanuuden jonkun jaksotehtävän jollekin
toimijalle ja sitten me lähdetään niin kuin yhdessä heidän kanssa suunnittelemaan. Tietysti sitten, jos joku maksaa rahaa siitä, että pääsee diiliohjelmaan mukaan, niin totta kai meidän tehtävä on silloin myös kuunnella se, että mitä on niin kuin heidän toiveet, minkälaisia asioita he haluaa tuoda esille ja niin kuin sitä kautta sitten lähdetään niin kuin asiakkaan kanssa yhdessä miettimään sitä tehtävää. Sitten on niin kuin sellaisia ajatuksia myös, mitä me ollaan niin kuin keskenään mietitty, että tällainen tehtävä olisi tosi kiva. Sitten me mietitään, että sopiiko tämä jollekin näille kumppanille esimerkiksi, että miten tätä lähdetään rakentamaan. Tai sitten mietitään, että kenen kanssa tällaista voisi lähteä. Et osa meillä on sitten sellaisia, esimerkiksi Veikkausliiga on puhtaasti valikoitu meille sen takia, että se on niin kuin sanoman ruututuote ja tavallaan niin kuin vaikka siinä se ei ollut mikään yhteistyö, mistä raha liikkuu mihinkään suuntaan, niin se on kuitenkin sitten taas kanavalle sellainen niin kuin neutraali kumppani, joka löytyy heidän sieltä katalogista niin sanotusti. Ja sitten jonkin verran myös jaajo- ja neuvoantajat tuo omaa inputtia siihen, että minkälaisia juttuja he haluaisi tehdä ja yhdessä sitten mietitään myös sitä. Ja sitten on myös sellaisia, esimerkiksi tämän jakson tehtävä oli semmoinen, että tämä lähti ihan siitä kohdasta, niistä lähtökohdista, että me mietittiin, että mikä olisi niinku vaan niinku siistiä, mikä olisi hulluita, mitä voitaisiin laittaa tekemään. Toi on kyllä siistiä, että on niinku tommosiakin siinä. Mä haluan kysyä vielä tästä paljon puhuttaneesta pregame-tehtävästä. Tämähän on siis, mä en tiedä, ootte se samaa mieltä, etenkin mä se paikalla olleena, että tästähän nousi aikamoinen mylläkkä tuolla niinku somepalstoilla LinkedIniin myöden, ja niinku ihmiset on tullut mulle siis kadulla silleen, että olihan se nyt tosi kohtuutonta teille. Joo, kyllä sinne aika paljon niin kuin, sympatiapisteitä, joo. Ainakin tuli kisaajan näkökulmasta. Mutta koitko sä sen niin? Koska mä en kyllä ottanut sitä yhtään niin raskaasti, niin kuin, että en mä mitenkään ajatellut, että se oli nyt se jotenkin tuotannon pahin isku meille koko kaudella, että näin mahdottoman tehtävä eteen laitettiin meidät. Ja kyllä nyt haastava oli totta kai, mutta ainakin omalta osin voin sanoa, että ei se nyt siitä niin sanotusti tehtävä, tai se ei jäänyt niin kuin siitä kiinni, että se olisi ollut niin, kuin niin vaikea tai ylitse pääsemätön se tehtävä, että kyllä sinne tuli itse töpeksittyä ainakin ihan muutenkin, että ei se nyt, kyllä se pahalta tuntui sitä tehdä ja ahisti katsoa sitä jaksoa se hetken aikaa, mutta se on elämä. Mutta mitä sä, oliko tämä ensinnäkin tarkoituksella näin mahdoton ja miten sä ajattelet tästä kohusta? No siihenhän on, niin kuin, se on monien asioiden summa, miksi niin kuin lopulta tällainen tehtävä tehtiin, ja mä ehkä koen, että se ei ole nyt niin kuin tämän hetken asia avata, että miksi tai mitkä kaikki asiat siihen johti, että tehtävä oli tällainen ja aikataulut oli tällaiset, mä kommentoinkin iltapäivälehdille, että mun mielestä oli huvittavaa, että tästä aiheutui ylipäätään näin suuri kohu, ja sitten mun mielestä oli huvittavaa myös se, että että mä olin sanonut tätä kohua huvittavaksi, niin jonkun mielestä osoitti täydellistä empatiakyvyn puuttumista. Ja sitten mä ajattelin, että no ehkä tämä ihminen ei tunne mua niin hyvin, että mun kannattaa lukea näitä hänen kommentteitaan pidemmälle. Mutta mä siis edelleen todellakin seison kaiken sen takana, mitä me ollaan tehty. Ja mä en koe, että kyse oli mistään kriisistä tai virhearvioinnista tai mistään, vaan mä koen, että meidän tehtävä on tehdä tässä paras mahdollinen viihdeohjelma tällä kaudella ennen tätä jaksoa, niin mehän oltiin nähty kuitenkin pääasiassa aika paljon onnistumisia. Niin mun mielestä on myös mielenkiintoista. Me tietenkään ei niin kuin tarkoituksellisesti ole tehty niin, että tämä on mahdotonta ja tässä on tarkoituksena vain ja ainoastaan saada epäonnistumisia aikaa, mutta eihän missään nimessä meillä ollut myöskään ajatus siitä, että te saatte sinne 500 ihmistä. Mä annettiin teille 500 lippua sen takia, että ne ei ainakaan loppu kesken. Että siitä ei se ainakaan jää kiinni. Ei loppu kesken. Kiitos vaan empatiasta. Siis, kyllä se 500 lippua, niin. Kun se lätkästään käteen. En ollut paikalla, tai olin paikalla, mutta en ollut tehtävässä. Niin se aiheuttaa tietyn paineen. Se, ja sekin on osa sitä juttua, että miksi sulle lätkästään se 500 lippua. Onhan toi omastakin mielestäni se oli oikeasti kohtuutonta, että mitä media ja sitten myöskin kaikki palstat, mitä Jodelia myöten on niin kuin kommentoinut, koska onhan se nyt siinä, niin, että siinä ainoastaan mitataan sitä kilpailijoiden suoritusta niillä annetuilla spekseillä. Mitä saadaan aikaan? Saadaanko yhtään mitään? Et ei siinä mitään muuta mitata. Kyllä, ja tavallaan vielä niin kuin siinäkin kontekstissa niiden joukkuiden suorittamista toisiinsa niin, nähden. Sehän totta on kai. Se juttu. Ja niin. On erilaisia tapoja lyödä siihen sitä niin kuin painetta ja löylyä ja
väittäisin, että jos siellä oli sitten tehnyt erilaisia asioita ja lopputulos olisi ollut erilainen ja jompikumpi joukkue olisi esimerkiksi jonkin sortin pienenkin onnistumisen sen siitä saanut, niin tämä keskustelu ehkä ei olisi lähtenyt samoille jengoille. Mutta mun mielestä on myös mahtavaa, että ohjelma kiinnostaa niin paljon, että joku jaksaa raivostua siitä. Kyllä. Siitähän se kertoo. Näkyykö tämä katseluvuissa? No mä itse asiassa viimeksi, kun mä kanavan kanssa tästä juttelin, niin se oli just vasta tapahtunut tämä kohu ja siinä kohtaa oli vielä liian aikaista arvioida, että mulla ei ole nyt viimeisintä tietoa siitä, että onko se näkynyt sitten tätä katsojaluvuissa miten. Meillä oli ainakin katoin, niin taisi olla kuunnellun jakso. Oli joku varmaan 5000 kuuntelua sillä jaksolla. Jotain oli ainakin kiinnostanut. Mutta siis tosi jännä, koska mä en itse kokenut sitä todellakaan yhtään. Meillä oli itse asiassa kaksi, kun mä katsoin näitä statseja. Kaksi kuunnellunta jaksoa oli Ready ja sitten oli tämä Boltti. Niin, että kuitenkin vähän ihmisiä draamaa. Sitten kiinnostaa kyllä. Se, kun epäonnistutaan. Niin. Onko diilitehtävät yleisesti ottaen tehty mahdottomiksi? No me ollaan pitkän aikaa sitten jo tavallaan lopetettu sen ajattelu, että mitäköhän ne aikoo tehdä tässä tehtävässä. Koska me ollaan tehty sitä aikaisemmin ja se ei ikinä mene niin. Me ei niin kuin hirveästi käytetä aikaa ja vaivaa siihen, että me skenaarioitaisiin sitä, että miten te näistä suoriudutte ja miten te näistä lähdette tekemään. Mutta totta kai ne aikarajat ja niin kuin tehtävien raamit on semmoisia, että eihän niin kuin tässä ohjelmassa, tämän ohjelman tarkoitus ei ole olla opetusohjelma siitä, miten niin kuin joku projekti vedetään mallikkaasti alusta loppuun. Mikä on semmoinen mehukkain, mitä siellä on niin kuin käynyt tai meinannut käydä tai mihin on singottu tai joku semmoinen, missä te olette oikeasti tuotannossakin ollut vähän silleen, että no niin, jaha, tsuppadaibaa. No siis ihan ensimmäiseksi tulee, mä olin siis kahdella ekalla jaajon kaudella niin kuin sääntösonjana ohjelmassa, että mä oon niin kuin silloin olin kahden Masked Singer-kauden välissä, mulla oli semmoinen lyhyt rako osallistua tähän ja olin siellä sääntövastaavana niissä ekoiskausissa, mutta ihan siellä ekalla kaudella esimerkiksi ekassa tehtävässä, niin joukkueiden piti, siinä oli tämmöinen, että niillä on annettu lista asioista, mitä niiden pitää hankkia, tietty määrä rahaa, millä ne pitää saada. Ja sitten yksi näistä kohdista oli, olikohan se nyt Bodyguard 3? Kyllä, muistan jakson. Kyllä, joka heidän piti hankkia ja kyseessä oli siis tämmöinen First Beatin hyvinvointimittausanalyysituote, joka sitten heidän piti johtoryhmälle hankkia. Ja toinen joukkue siis googlasi, että ne on jotkut tällaiset virtsankarkailupikkuhousut, joita joku Hämeenlinnaa. Ja sitten siinä kohtaa me miettii, että olisiko meidän pitänyt kirjoittaa sinne sääntöihin, että ei saa poistua Kehä Kolmosen ulkopuolelle vai mitä. Toisaalta, jos ne lähtee Hämeenlinnaan hakemaan jotain virtsankarkailuhousuja jaajolle, niin on sekin varmaan ihan mielenkiintoista. Ja se oli tosi hyvää viihdettä. Kyllä. Joo, yksi hauskimmista itse asiassa, kun ne pohti sitä ja hehän taisi tullakin vähän eri lopputulokseen siitä, että miten se bodyguard oli sitten tuotu tähän. Joo, joka tapauksessa. Mutta. Kyllä, mutta joo. Että kaikenlaista. Onko koskaan tarvittu poliisia tai viranomaisia tai niin kuin muita tahoja jälkiselvittelyihin? No lakimiehiä. Useastikin. Ei. Ei ole pikavalinnassa vielä? Ei ole. Joo, joo. Voitko vähän raottaa, että mihin tämä on niin kuin liittynyt? Alkoholiasioihin. Yllätys. Niin just. Pakko kysyä, että tuleeko tuottajalle kaudella, ei välttämättä tällä kaudella, mutta niin kuin joillakin kausilla, niin onko sulle tullut oma suosikki sille, että sä ajattelet alusta asti, että, sä, niin kuin, että sulle tulee sellainen fiilis, että mä haluaisin, että toi onnistuisi ja menisi loppuun asti? No mä voin sanoa näinpä, että yleensä tulee ne henkilöt, joista toivois, että ne niinku poistuu. Totta kai voi sanoa. Et enemmän niinku, varsinkin siinä niissä kausissa, missä on ollut siinä niinku sääntöroolissa, niin tuntuu, että siellä on niinku aina tiettyjä tyyppejä, joiden kanssa joutuu jatkuvasti olemaan siinä niinku keskustelussa siitä, että mikä on sääntöjen mukaista ja mikä ei, ja tuntuu koko ajan siltä, että enemmän kuin sääntöjen noudattamiseen yritettäisiin keskittyä, niin yritetään keskittyä siihen, että miten niin kuin niistä luistetaan. Ja se on niin kuin vaan raskas tapa toimia ja sen takia on se ehkä sitten tullut joistain tyypeistä sellainen olo, että mua ei yhtään haittaisi, jos toi pikkuhiljaa putoisi. Mutta sitten taas tuottajan roolissa, kun sä ajattelet sitä koko sisältöä ja sen ohjelman kehityskaarta, niin sitten yllättäen ne tyypit saattaakin olla semmoisia, joista on ihan kiva sit sisällön näkökulmasta pitää kiinni. Niin, myös. Mä tiedän yhden tyypin tältä kaudelta, en sano nimeltä. Kenestä puhuu? Noista säännöistä haluaisin kysyä, kun niitähän on aika paljon, joita ei katsojalle kerrota. Miksi niitä ei kerrota? Mitä siellä on? Miten niitä lähdetään niin kuin pohtimaan? Miksi on sääntöjä?
No siis, no ensinnäkin kaikki sääntöjä, se kuuluu tietysti ihan formaattiinkin, että miten niin kuin ne tehtävät esitetään ja näin, mutta tavallaan niin kuin meillä on aika paljon sellaista säännöstöä niissä, joka perustuu puhtaasti siihen, että meidän pitää kyetä tekemään siitä televisio-ohjelma, siitä, mitä te teette. Se on niin kuin se meidän ydinsyy, miksi me siellä ollaan ja miksi me tätä tehdään. Musta se oli tosi avaavaa, silmiä avaavaa jossain kohtaa, kun te sanoitte tai selititte meille näitä sääntöjä, me vähän poukkuroitiin vastaan. Ja sitten sä sanoit meille, että kun ei voi olla niin, että asioita vaan ilmestyy. Niin kuin, että tavallaan se ei ole ehjää ohjelman kannalta, että jostain tupsahtaa joku. Kyllä. Ja sitten sen tavallaan itse ymmärsi, että aivan totta tosiaan, että siksi me esimerkiksi joudutaan soittaa kaikki puhelut kaiuttimella, koska muutenhan ne asiat voisi vain ilmestyä. Kyllä, just näin. Ja tavallaan en ehkä koe, että kaikki se säännöstö on katsojalle kiinnostavaa tietoa, vaan niin kuin esimerkiksi jos mietitään, että meidän perussäännöt on se, että kun meillä on joukkue, niin ei saa jakaantua tai niin kuin korkeintaan kahteen ryhmään saa jakaantua. Se johtuu puhtaasti siitä, että meillä on niin kuin tekniikkaa ja kuvaushenkilöstöä niin sen verran, että me pystytään seuraamaan kahden ryhmän toimintaa kerralla. Se, että puhelut pitää soittaa kaiuttimella, niin johtuu siitä, että me pystytään tekemään ohjelmaa siitä, kun te puhutte puhelimessa. Se, että siellä lukee, että teidän pitää itse hoitaa kuvausluvat niihin paikkoihin ja niille henkilöille, kenen kanssa te asioitte, niin johtuu siitä, että sitten meidän ei tarvitse käydä tehtävän jälkeen sitä läpi, että te valitatte siitä, että teillä kesti niin kauan sen takia, että kun tuotannolla kesti jonkun luvan hankkiminen tai näin päin pois. Onko jonkun kuvausluvan kanssa ollut vähän humppaa kauden aikana? Onko se ollut? Kyllä se taisi vähän olla jossain tehtävässä. Oli joku ehkä unohtunut ottaa ehkä meidän tiimistä, ehkä meikäläinen ja ehkä siitä sitten vähän soiteltiin niin sanotusti puheluja illallakin, mutta se oli ihan hyvä opetus ja sen jälkeen ihan hyvin pysyi sitten myös mukana. Oliko se silleen, että me jonoteltiin sinne johtoryhmähuoneeseen, kun Rova Kari tuli ilmoittaa siihen silleen, niin että se ei jäänyt kyllä kellekään epäselväksi, että rupeeko se kuvauslupa löytymään jostain vai? Joo, kyllä se näin taisi olla hyvin pitkälti, että siinä vähän arvottiin, että tietenkin, että jos sitä kuvauslupaa olisi löytynyt, niin sittenhän sitä kohtaa olisi voinut telkkarissa näyttää, ja se olisi ollut vähän sitä haasteellinen ohjelman kannalta, niin ihan siis ymmärrettäviä ne säännöt on. Yksi, mikä itse asiassa olisi mielenkiintoista tässä tehtävässä, tämä oli mun mielestä eka tehtävä, missä avattiin budjetit katsojille. Siitä on jonkun verran mun kaverit sanonut, että se olisi mielenkiintoista tietää, että minkälaisella budjetilla tehtävät pyörii ylipäätään, niin onko sulla tähän jotain ajatuksia? No itse asiassa varsinaisesti ei ole mitään syytä sen kummemmin, että miksi niitä ei ole kerrottu. Ehkä sitten se jotenkin niin kuin ei ole vaan tuntunut meidän mielestä oleelliselta. Mm. Et niin kuin varmaan se on semmoinen, minkä voin sitten jatkossa viedä tuonne seuraaville tuottajille eteenpäin, että se on semmoinen juttu, mikä ehkä kannattaisi avata. Hetkinen, seuraaville tuottajille, eli tarkoittaako tämä sitä, että sua ei nähdä enää diilin tuottajana? No kyllä tämä tarkoittaa sitä. Okei. Mutta siis se oli päätös, jonka mä olin tehnyt jo ennen kuin tähän kauteen. Okei, tämän halusin kuulla, että oliko tämä nyt viimeinen niitti. Ei. Enemmänkin niin kuin mä ajattelen sitä, että mä oon nyt niin kuin kaksi diiliä ensin tehnyt toisessa roolissa ja sen jälkeen halusin tehdä sen tuottajana, koska olin sitä mieltä, että tässä formaatissa on paljon potentiaalia, että voisi tehdä niin kuin paremmin ja kestävämmällä tavalla niin kuin myös. Että tämähän on myös niin kuin tavallaan tuotantorakenteellisesti aika haastava siinä mielessä, koska päivät sisältää tosi paljon sellaisia asioita, että me ei etukäteen tiedetä, mitä te teette ja mihin me mennään ja mitä tulee tapahtumaan. Mutta sitten kun olen tehnyt 2 kautta tuottajan roolissa, niin mulla on sellainen olo, että mä oon nyt saanut annettua tälle tuotannolle sen, mitä mä pystyn tälle antamaan. Että jotenkin niin kuin ehkä sitten seuraavalla on sitten taas palo tuoda oma osaaminen ja omat juttuunsa tähän. Mm. Tähän pitää ottaa sen verran, että tarkoittaako tämä sitä, että seuraava diili on jo niin kuin virallisesti tulossa? No sanotaan näin, että ihmettelen, jos ei tule, että kyllä niin kuin katsojaluvut on kuitenkin viime vuodesta ollut koko ajan nousussa. Olemmeko me viihdyttävämpiä kuin viime kauden kilpailijat? Ainakin teitä on jaksettu enemmän katsoa. Paljonko diiliä katsotaan? Kummamma. Nyt mulla ei ole tarkkaa dataa just tässä mukana, mutta kyllä niin kuin katselu on viime vuodesta niin kuin sellainen +15%. Joo. Se siellä niin kuin varmaan 500 000 luokkaa per viikko on. Niin kuin se.
Ahdistaako se, Jessi? Ja voin sanoa, että sen verran ilmeisesti katsotaan, että mua esimerkiksi City Marketissa siis kuvattiin. Mä olin siis kaupassa ja sitten mä havahdun siihen, että mä oon kuvata. Mä myönnän, että mä asun myös vähän landella. Mutta sä oot tottunut kuvausryhmään. Se on totta, joo. Se on kyllä totta. Suorana jodeli ilmeisesti, mutta joo, ihan hauskaa. Että näkyyhän se varmaan siis siinä, että on tietenkin aika monta viikkoa ollut jo niin kuin mukana. Niin kyllä se nyt se rupeaa niin kuin näkyy silleen, että kyllä lounasravintoloissa pääsee jutuille, niin kuin muidenkin kuin työkavereidensa kanssa, halusi tai ei, että. Mutta se on ihan. Joo, musta se oli myös hauska, kun noita somejuttuja tehnyt, ja sitten siellä tavallaan se kohderyhmä monesti aika paljon nuorempaa. Niin tossakin mä olin käymässä papan luona, ja sillä oli paljon niin kuin, sitten tuli hänen tuttujaan siellä vastaan, se oli tämmöisessä pienen kylän oikein tämmöinen niin kuin ihme oli niin kuin siellä, että joo, tänne on nyt saatu tämmöinen kaveri, ja se oli hauska. Siinä se niin kuin hiffasi, että okei, että kyllä tätä niin aika paljon katsotaan. Mun veljeni käy siis, joka oli meidän raskonen tehtävässä siis maansiirtoauton kuljettajana, niin hän käy siis syömässä tällaisessa niin kuin rekkapenojen raflassa, niin siellä on siis joka tiistai aamun niin kuin isoin puheenvuoro se, että miten se sun sisko siellä diilissä eilen pärjäsi, ja keski-ikä on varmasti vähän enemmän mäksä kuin sulla, että Se on hyvin hauskaa. Hei, jos lähdetään menemään tuohon tämän päivän jaksoon, mikä meillä oli tuossa. Hei, se on pakko kysyä kyllä vielä, koska poppisekoiluthan puhuttaa kaikkia. Joo. Kuinka lähellä se oli, että pojat ei olisi ehtinyt laivaan? No mun täytyisi nyt, mulla ei ole mitään virallista kelloaikatietoa tästä, mutta kyllä mä menomatkalla googlasin jo sitten, että millä konstilla me saadaan heidät sitten niin kuin paluumatkalle mukaan, jos menomatkan he missaa. Että saadaan se johtoryhmä kuvattua sitten kuitenkin sillä tavalla, että kaikki osalliset on läsnä. Että aika minuuteista oli kiinni kuitenkin. Ja osa ehkä musta salaa toivo sen ohjelman, sen jakson kannalta, että se ei olisi ollut niin haitaksikaan, vaikka ihan kaikki ei olisi ehtinyt. Miten Ilmo kuvaili vähän tätä tilannetta, kun kuvataan laivaolosuhteissa tällaista, niin miten se tuottajana, hikoilluttiko missään kohtaa se toiminta? Niin kuin teidän toiminta vai yleisesti? Yleisesti siis meille kuvattiin muun muassa tämmöistä tilannetta, että siellä on niin kuin ollut kameraryhmät levällään pitkin laivaa ja kilpailijat levällään pitkin laivaa ja sitten lälläreissä vaatiakse niin kuin silleen huudettu, että näkeekö kukaan ketään. No kyllähän se tietysti oli tiedossa, että se on aikamoinen erikoistilanne ja erikoistapahtuma, mihin ollaan menossa. Tietysti se, että teitä oli siinä vaiheessa niin vähän enää jäljellä, että se oli sikäli niin kuin hallittavampaa ehkä pysyä teidän ja tapahtumien perässä, mutta ehkä se oli niin kuin tietoisesti ajateltu sekä niin kuin työryhmän päivän keston kannalta, mutta myös sen risteilyyn etenemisen kannalta tunnilta eteenpäin tax-free ja baarituotteita nauttivan kansan keskuudessa, että tavallaan, että mikä on se aikaikkuna, missä meidän on järkevää niin kuin ylipäätään siellä kuvata. Et sit se meidän porukassa aika monta, jotka esimerkiksi sinkkulaivaa ollut joskus kuvaamassa. Sitten aina ensimmäiset tunnit on sitä, että ihmiset menee kameroit karkuun. Sitten sen jälkeen se sujuu vähän aikaa hyvin ja sitten sen jälkeen alkaa tulla se osasto, jotka haluaa lähettää terveisiä. Joo. Täällä oli vielä yksi katsojakysymys, että mihin ne ylijäämä välineet meni? Me bingottiin ne Karon kanssa. Ok. Hyvään käyttöön varmastikin. Ihan varmasti. Kivat luontaisedut teillä töissä. Mun kotiin meni vaan niitä valotikkuja. Niin. No mut hei, jos lähdetään puhumaan tästä tämän päivän jaksosta. Häät, 5 tunnissa. Kenen idea tämä oli? Hyvä kysymys. Se oli siinä ideointipalaverissa oli mukana minä, Ilmo ja sitten tuotantopäällikkö Emmi ja sääntö Sanni. Ja meillä oli siinä kauden edetessä, tämähän siis keksittiin siinä niin kuin kesken kaiken kauden, kun meillä oli vähän erilaisia suunnitelmia siihen niin kuin finaaliin ylipäätään ja näin. Ja sitten ruvettiin niitä päivittää siinä jossain kohtaa puolivälissä kautta. Ja sitten se oli semmoinen väsynyt iltapäivä. Me maattiin siellä toimiston lattialla ja mun piti vielä lähteä aikaisemmin pois, kun piti hakea lapsi päiväkodista. Ja sitten mä olin itse puhelimen välityksellä siinä ideointipalaverissa mukana. Sitten mä sanoin, että mä oon aina mukana kaikessa, jos siihen liittyy joulu tai häät tai pesäpallo. Niin ne on niinku ne. Ja sitten voisiko se ollut sitten Sanni, joka ensimmäiseksi sanoi, että hei, tämähän tulee ulos keväällä, että silloinhan alkaa just niinku toi hääsesonki. Ja se oli siinä joku kysyi, että voidaanko me järjestää häät? Miten? Voidaan. Miten? Voidaan. Löydetäänkö me joku, joka haluaa mennä diilissä naimisiin? Löydetään. Miten te löysitte? Miten toi tapahtuu, hääparien etsiminen?
No meillähän oli siinä sitten casting-toimisto, joka teidätkin on niinku ollut ekana kontaktina tähän ohjelmaan, eli toi Noblevents sitten, johon me soitettiin, että nyt meillä olisi tämmöinen vähän erikoisempi pyyntö, että me tarvittaisiin kaksi hääparia, jotka haluaisi mennä tuossa 3 viikon päästä naimisiin maanantaina. Lähestyin myös omaa veljääni, mutta hän ei jostain syystä sitten kuitenkaan lähtenyt tähän mukaan. Oliko tämä siis niin, että sä olisit voinut itse mennä, mutta sulhanen puuttu? Kyllä mä kysyin Ilmolta, että pitäisikö meidän mennä naimisiin tässä, mutta se kaatui sitten erimielisyyksiin se. Jo ennen alustaria. Juu. Mutta mun on pakko kysyä, että moninko tästä teidän suunnitteluporukasta on siis onnellisesti naimisissa, että jos teet 4 siinä oli? Ei yksikään. Jännä. Mutta 2 on kokeillut. 2 on kokeillut, koska kyllä mä mietin, kun häät jakso. Tai no, mietin siinä vaiheessa, kun Jessi soittaa mulle, että hän tarvii mekon tälle illalle. Että saatko mulle mekon jostain ja kertoo, niin että mistä on kyse. Niin kyllä mä mietin, että ei saakeli. Että kuka haluaa mennä, tai ei välttämättä edes, kuka haluaa mennä naimisiin näin, vaan enemmänkin, että niin kuin kuka haluaa tuottaa toisille tällaisen tehtävän. Että sä, niin kuin, että sä teet nyt häät niin kuin jollekin muulle. Se, oli siis, se on ihan hirvittävä paine. Mutta siis niin kuin kaikki toi tavallaan, niin kun me ollaan mun mielestä näiden kausien aikana, kuten sanottu, että lakattu niin kuin miettimästä, että miten tämä täytyy suoriutua näistä, mutta me niin kuin kerta toisensa jälkeen myös hämmästytään siitä, minkälaisia asioita diilikilpailijat tekee lyhyissä ajoissa. Sen takia mun mielestä tavallaan niin kuin se Bolt Areenan tehtäväkin, niin kuin tavallaan, kun me ollaan nähty, että niin kuin Bess on puolen tunnin päästä täällä yksityiskeikalla. Me ollaan nähty sellaisia asioita niin kuin jatkuvasti näiden kausien varrella, niin tavallaan on vähän myös semmoinen olo, että ei lopulta diilikilpailijoille mikään ole mahdotonta. Luotitte siihen, että ihme tulee tapahtumaan. Eihän se nytkään ollut, siellä oli häät. Siellä oli häät. Se oli hauska, kun me tultiin sinne kirkkoon ja me nähtiin tavallaan setappi siellä alttarilla. Että siellä oli niinku, kellään ei siis käynyt mielessä meistä, että ne on hääparit siellä edessä. Me lähdettiin siis pohtimaan, että on joku tämmöinen kirkon jäsenmäärän nostatuskampanja tai että me lähdetään niinku nyt niinku evankelis-luterilaista kirkkoa niin kuin promoamaan, tai siis se oli oikeasti meidän kaikki ensimmäinen ajatus. Kellään ei käynyt mielessä, että nämä on häät. Sitten kun sen kuuli sen tehtävän, niin oliko ensimmäinen ajatus kauhu vai innostus? Vähän itkin siellä kirkossa siis, ja jo toteikin siinä alttarin seinän vajaksessa, että Jessi itkee jo nytte. Osittain oli varmaan just semmoinen, että häät on, mä oon semmoinen hääitkijä, mä en tiedä samaistutko, mä parun aina häissä, niin kuin ihan sama kene häissä. Lähtökohtaisesti mä suosittelen niin kuin avioero-instanssina kaikille, niin tää on hyvin ristiriitainen tämä mun suhtautuminen näihin häihin. Mutta kyllä siinä oli vähän puhti pois, me oltiin oltu tosiaan siellä risteilemässä aika vasta, ja tää oli siis 6. viikko jo kaikkinensa, kun me oltiin tuolla. Ja sitten sä tavallaan kuulet, että tässä on niinku se ihana pariskunta, joka menee tänään naimisiin ja teidän pitäisi järjestää se. Ja sitten vielä katot vierelle silleen, että ok, meitä on tässä 2. Niinku tiedätkö, että jos jossain tehtävässä olisi ollut hyötyä vaikka 8 ihmisestä, niin se olisi ollut toi tehtävä. Niin kyllä siinä oli osittain myös silleen, niinku, että puhujaa, let's mennään taas. Hurja. Oli oikeasti aika puhti pois kyllä myös. Mutta täytyy myös sanoa niinku tuotannon puolelle hatunnosta siitä, että niin kuin naimisissa olet tietää, niin tai olevat, tai olleet, tai sinne aikovat, niin se, että Suomessa mennäkseen naimisiin tarvii olla se esteettömyystodistus, jonka hankkimiseen menee 2 viikkoa kyllä normaalisti. Joo, meidän parilla oli tämmöinen tilanne, että esteet saatiin tutkittua heidän juostessa siis kampaamosta kohti kyllä, meidän tuotantopäällikkö Emmi, joka on tehnyt aikaisemmin myös ensitreffit alttarilla ohjelmaa, oli tuttu näiden prosessien kanssa, ja osasi soittaa oikeisiin numeroihin, mutta siis haastehan oli se, että kun Zack on australialainen, niin se ei käy ihan niin nopeasti. Se piti jostain Ruotsin suurlähetystön kautta hakea niitä lupia. Ja sitten mä muistan, kun me seisottiin siellä ottamassa niiden hääparien kanssa kuvia tuolla rannassa. Joo, ja sitten se soittaa se vihkiä Emmille, että se esteettömyystodistus ei ole vielä tullut, mutta hän nyt lähtee kuitenkin ajelemaan sinne vihkipaikalle päin, jos se sattuisi vielä järjestymään. Hurjaa. Siinä on mennyt kyllä niinku kanssa aika. Ja sitten tämä hääparille aivan ihana. Hän oli vaan silleen, että niinku, et, joo, tässä se vaan niinku, me istuttiin autoa, siellä oli kuohuviini ja sitten se esteettömyystodistus tuli. Ok, heitä ei stressannut niinku ollenkaan. Se oli hauska. Pakitellaan vähän vielä siihen, että nämä joukkuethan sitten taas sekoitettiin, koska Niklas oli yksin. Mä haluan kysyä, Jessi, sulta, että mikä sun fiilis oli, kun
joukkueet nyt sekoitettiin, tai sekoitettiin ja sekoitettiin, mutta että Aini oli sitten sun tehtävä pari. Keskustellaanko hetki mun fiiliksestä siitä, että Miki lähti vihdoinkin kotiin, koska se oli niinku semmoinen henkilökohtainen juhlan paikka. En olisi halunnut tehdä häitä Mikin kanssa, se oli ihan selvä. Ja sitten tavallaan katoin siinä ennen kuin meitä lähdettiin jakamaan niin ympärilleni, että vaihtoehdot on tavallaan Salme, Niklas tai Aini. Niin ei mulla ollut mitään semmoista, ettenkö voisi tehdä kaikkien kanssa. Ja sitten kun se meni niin, että Salme siirrettiin siitä Niklaksen kanssa, niin kyllä mä koin, että mulla kävi hyvin. Koska kyllähän tollaiseen tehtävään häät Helsingissä 5 tunnissa, niin kyllähän onhan se niin kuin Aini varmasti paras vaihtoehto. Niin se oli hyvä fiilis. Tuosta Miki-jutusta ehkä pakko haastaa. Kuitenkin käsittääkseni Miki on myös yksityiskeikkaa tehnyt paljon niin kuin, tavallaan kokkipuolella sitten häihin tai muihin tapahtumiin, niin minkä takia Miki olisi ollut huono valinta? En mä olisi jaksanut Mikinkaan vääntää. En mä välttämättä jaksanut vääntää siinä kohtaa enää Niklaksenkaan kanssa, jonka takia mä olin hyvin iloinen siitä, että se oli Aini. Niin en mä olisi, ei meillä ollut Mikinkaan niin kuin askelmerkit osunut sillä kaudella kertaakaan oikeastaan kohille. Niin sitten, että me olisi pitänyt alkaa niin kuin, tiedätkö, asettaa sukseen samaa uraa toista ihmisten häissä, niin ei. Ei. Kyllä mun tyttäreni tuli ulos huoneestaan juhlien Suomi 2-jakson jälkeen, kun Miki lähti kotiin, että kyllä tunnistaa, että hänessä on mun lihaa ja verta, että kun ei vaan osu Pirta yhteen, niin ei vaan osu Pirta yhteen. Ja nyt mä vielä korostan, että mä puhun niin kuin Mikin tosi TV-persoonasta, koska siviilissä mä tuun kyllä Mikin kanssa ihan hyvin juttuja. Ilman kameroita voisin lähteä hänen kanssaan häitä tekemään, mutta tossa paineessa ton kuorman jälkeen ei. Ei. Tosi sitten olisi voitu saada kyllä sisältöä ohjelmaan. Ja eihän se nyt ihan aukotonta mulla ei Ainillakaan ollut, että kyllähän mekin saatiin siellä väännöt aikaiseksi. Niin tavallaan. Mistä sä koet, että se johtuu? Osittain tuotannosta. Okei, spiltä siihen. Nyt heitettiin palloa kyllä bussi alle. Kaukokiito tulee. Kaukokiito tulee sieltä. Siis meidän välillä kyllä haettiin myös konflikteja, niin kuin tavallaan sellaisista paikoista, joista niitä ei todellakaan ollut. Ja mä muistan, olisikohan se ollut Lola, joka kysyi multa useamman kerran, että miten tämä tähän konflikti, että miten tämä tämän konflikti vaikuttaa tähän niin kuin päivään. Ja mä muistan, kun mä polkasin sitten niin kuin jalanlattelle, että ei meillä ole mitään konflikteja, että me ollaan niin kuin eri mieltä. Ja sitten me ollaan päätetty, että me mennään tällä. Että ei tässä ole mitään konfliktia, että ei me olla riidelty, ei me olla riidoissa. Mutta mä ymmärrän, että sinne on haluttu myös niin kuin sisältöä saada se näyttää sillä, että se olisi ehkä enemmän kuin mitä se oli. Niin, ehkä se katsojalle näyttäytyi myös silleen, että siinä voisi vähän se, ei välttämättä semmoista ison konfliktin, mutta kyllä siinä tuli semmoinen fiilis, että ei teillä nyt ihan niin kuin täysin synkkaa siinä. Ei, me varmaan, siis me oltiin eri mieltä tavallaan, niin kuin, siis just vaikka tämä, että voiko puheita pitää ruokailuaikana vai ei. Ja mä oon sitä edelleen eri mieltä Ainin kanssa, mutta ei se ole mulle mikään, niin kuin, ei mun tarvitse tavallaan niin kuin jäädä sitä jotenkin repimään ja raastamaan, että ollaanko me nyt samaa mieltä vai ei. Me oltiin sitä eri mieltä ja se on mulle ok. Se, mikä tuli vähän yllätyksenä, mistä Niklas on ainakin podeissa sanonut, että Ainihan antaa kyllä aika hyvää ruoskaa siellä haastatteluissa, niin kuin on tehnyt kyllä toki koki kauden. Mutta hän ei missään kohtaa tavallaan tuonut siinä päivä edetäs niin kuin esille, että hän kokisi mun kanssa jotenkin sen niin kuin vääntämisenä tai vaikeena tai jotenkin sille niin kuin hankalana. Mutta sitten haastatteluissahan hän kyllä lyö ihan vettä myllyä. Se oli hauska huomata. Miltä Sonia kuulostaa tämmöinen, että siellä vähän heitetään, koetaan rakentaa konfliktia. No kyllähän siis se, mikä on mun vastuulla tässä, niin on se, että me tehdään tästä niin kuin paras mahdollinen viihdeohjelma niistä palikoista, mitä meillä siinä on ja niillä resursseilla, mitä meillä on. Että mä oon tavallaan tämän diilin projektipäällikkö ja tavallaan yritän niillä asioilla pelata, mitä mulla on. Niin kyllä mä sanon sen, että jos meidän toimittaja siellä yrittää saada teidät sanomaan sellaisia asioita, että siihen saadaan jotain jännitettä luotua vähän enemmän kuin mitä siinä todellisuudessakaan on, niin että hän on tehnyt työnsä hyvin. Joo, ehdottomasti siis samaa mieltä. Eihän siinä niin kuin mitään, eikä mä en ottanut sitä mitenkään silleen. Ja on myös varmasti fakta, että Ainilla on herkempi hipiä sille kuin vaikka mulla. Koinko mä hetkeäkään työelämässä? Tarviiko meidän olla esimerkiksi töissä samaa mieltä joka asiasta? Ei. Voinko mä sanoa sulle, että mä oon sun kanssa eri mieltä tästä asiasta ja voidaanko me silti löytää siitä yhteinen konsensus? Niin kyllä mun mielestä. Että sit taas, jos halutaan niinku hyvin semmonen pehmeä ja kaikki pelaa ja vaaleanpunaista höttöhattaraa, niin en mä varmasti ole millään muotoa oikea valinta. Kyllä mä oon niinku pragmaattinen töissäni. Piste. Mutta joo, ehkä tässä nyt haettiin mun mielestä sitä, että kun on kyse toisten häistä ja halutaan heille paras mahdollinen hääpäivä, niin silloin, että miten sitä niin kun yhteistä säveltä haetaan, niin sillä on varmasti väliä. Niin jäikö sulla jotain niin kun hampaankoloon siitä, että mikä se teidän lopputulos sitten oli, koska jouduit tekemään jotain kompromisseja? Ei mulla jäänyt meidän niin kun häistä mitään hampaankoloon. Ehkä jotain sellaisia, niin kun voidaan mennä niihin myöhemmin, jos käydään tavallaan koko päivä läpi, mutta jotain sellaisia, että Ainihan olisi esimerkiksi poistunut sieltä saman tien, kun kamerat lähti.
Ja sitten tavallaan oma näkemys oli se, että siellä on niinku yksi ihminen tekemässä tupladuunipäivää jeesatakseen meitä, niin mä ilmoitin, että minä en poistu tästä rakennuksesta ennen kuin nämä on niinku ohi, huolimatta siitä, että kamerat lähti, koska koin tavallaan, että meidän velvollisuus on auttaa häntä, koska hän auttaa meitä. Niin tällaisista asioista ehkä sitten oli jotain pientä niinku erimielisyyttä siellä, mutta kyllähän ainakin oli siellä siis loppuun asti, en sitä sano ollenkaan. Mutta olihan meillä ehkä vähän semmoinen epäreilu kilpailu, että tähän lähtiessä Niklas Ylivieskasta ja Salme Hämeenlinnasta ja heidän hääparilla oli mun käsittääkseni aika paljon pidempi vaatimuslista. Mä en tiedä, onko sulla tästä enemmän tietoa? No joo, että sanotaan näin, että parit oli lähtökohtaisesti erilaisia keskenään kyllä siinä mielessä, että toiset oli ehkä niin kuin jo omissa ajatuksissaan pidemmällä ja oli ajatelleet niin kuin tiettyjä asioita toivovansa ja näin, ja toiset oli sit enemmänkin semmoisella easy going suhtautumisella siinä, mutta ihan puhtaasti se, miten päin ne parit jaettiin, oli se, että me ajateltiin, että Niklaksen ei tarvitsisi asioida englanniksi. Ja itse asiassa tämä kävi meidän mielessä, kun me istuttiin se ensimmäiseen suunnittelupalaveriin ja siis Sack puhuu vain englantia, niin sitten me tavallaan niinku heti arvattiin, että tässä on käynyt siis näin. Mutta meidän parin toiveet oli todella siis livemusiikki, bileet. Livemusiikki ja bileet. Se oli niinku käytännössä heidän siis toivelistansa. Ja toisella parilla oli ilmeisesti siis ollut niinku muutama anelainen niinku erilaisia siis mentiin niinku nyanssitasolle, että kukkakaaria, ja, jotka on siis tosi ihania ajatuksia, mutta he oli ehtinyt tosiaan ehkä miettiä paljon yksityiskohtaisemmin. Eikö se juhlapaikka ollut kuitenkin niin kuin teidän parilla kanssa mietittynä tai jotain ajatusta siihen? Joo, tässähän siis sattui hauskasti. Tämä on ollut siis maanantaipäivä. Ja mä en tiedä, tiedättekö, mutta ravintolat Helsingissä on hyvin paljon kiinni maanantaisin. Ja monet tapahtumapaikatkin on niin, että ne on ollut viikonloppuna auki. Ja maanantai on se heidän viikon vapaapäivänsä. Ja se oli aika toivotonta se hääpaikkojen soittelu. Ja meidän pari sitten sattui mainitsemaan, että heillä oli siis hääpaikka varattu tämän vuoden elokuulle. Ja se oli tämmöinen satama Baaren Bistro Kalasatamassa, joka mistä otettiin ylös vähän silleen, niin kuin, että tsekataan, että millainen paikka se on ja että jos löydetään jotain samankaltaista. Ja meillä kävi niin hyvin, että me saatiin buukattua se sama paikka. On pakko nostaa satamalle pikkasen hattua, koska se, että he lähtee tekemään meille niin kuin 4 tunnin varoajalla häitä, niin hän menetti myös siis tämän asiakkaan, koska ne elokuun häät siirtyikin pidettäväksi siinä samana päivänä. Että iso kiitos satamalle, ja itse asiassa tämäkin jakso on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä heidän kanssa, että se oli kyllä huikea veto. Aika sairas heittäytyminen. Itse asiassa tuo satama on siitä hauska, että silloin kun me lähdettiin tämä podi ensimmäisen kerran itse asiassa suunnittelemaan, niin taidettiin valita sen niin kuin tämmöiseksi suunnittelupaikaksi myös. Tosi tunnelmallinen paikka. Se on, ja mä en siis tiedä, tiesittekö te tämän paikan olemassaolosta etukäteen. Mutta, mä en tiennyt. No, mä tiesin. Joo, mä en siis, se on siinä niin kuin Redia vastapäätä Kalastamassa Työväenkatu 13 kulmassa. Pieni tämmöinen tunnelmallinen, tosi suosittu lounasravintola. Siellä käy lounaalla siis ihan älytön viiliske. Huikea lounas, menkää. Ihan huikea lounas, menkää ehdottomasti. Varatkaa pöytä, jos haluatte varmistua, että saatte paikan, koska se on aivan täynnä. Mutta sen lisäksi se tekee siis myös cateringia ja näitä yksityistilaisuuksia. Ja sitten heillä on siis niinku iltaisin baari. Nyt siellä pyörii tämmöiset niinku stand-up-illat. Että sinne satamaan vain vierailulle ja toimii hyvin hääpaikkanakin. Kova. Eikö tämä yrittäjähabi, eikö se ollut tyyli eholla nyt nuoreen? Nuori yrittäjyys jossain Skabas kanssa. Joo, Habisaini on ehdolla vuoden nuoreksi yrittäjäksi, että tämä kun tulee ulos, niin tuloksetkin mahtaisi jo ehkä olla, mutta me ei tietenkään tässä ohottaessa niitä vielä tiedetä, että pidetään peukkuja. Että kyllä Habille 100 sydäntä, siis miettikää, heillä on niin kuin lounas siellä täydessä menossa, me soitetaan, että hei, tehtäisikö tänään 60 ihmiselle häät? Meillä ei muuten ole oikeastaan niin kuin rahaa käyttää tähän, mutta et miten olisi. Joo, sitten kyllä he pyysi hetken aikaa selvitellä ja sitten he soitti takaisin, että lähdetään toteuttaa. Ja me ollaan itse asiassa siitä puhelusta vartin päästä oltu jo siellä satamassa. Mm-hmm. Ja sitten tavallaan niinku alettu sitä paikkaa reeraamaan ja niinku laittelee paikkoja. Et se oli kyllä ihan tosi, kun katsotaan sit mitä Niklas ja Salme lähti niinku puuhaamaan, niin kyllähän me säästettiin sen paikan kanssa aika paljon. Tuntit sä Helsingin suomalaiset klubia etukäteen? En tunte. Onko se bohohenkinen? No, mä en määrittelisi sitä ehkä bohohenkiseksi. Onko se luonnonläheinen? No en mä välttämättä määrittelisi sitä luonnonläheiseksikään. Onko se kivirakennus? No niin kuin checklisti alkaa aika vähin käymään, että jotakin haettiin, mutta... Mä en tiedä, oliko se jo niin parin mukana tänä päivänä? Mä olin siellä, niin kun, siellä toisissa häissä paikan päällä sitten niin kun, tapahtumassa. Oliko heillä niin kun haaste se, että he ei ole paikallisia, että he ei niin kun oikeasti tunne paikkoja?
No sitä mä en osaa ihan tarkkaan sanoa, mä en niin tarkkaan ole ehtinyt seurata, että mä käytin sitten aikaa enemmänkin, että mä olin niiden hääparien kanssa, mä käytin siellä hääpukuliikkeessä ja mä olin mukana sitten, kun mä vietin heidät meikattavaksi ja niin kuin tavallaan hostasin sitä aikaa niiden hääparien kanssa, joka ei näy tuossa ohjelmassa, että sillä aikaa kun heidän häät siellä järjestyi, niin mä olin sitten siellä niin kuin hoitamassa lasta ja rauhoittelemassa ja juottamassa skumppaa heille. Tarpeellista hääpäivänä. Kyllä, niin et en osaa ihan tarkalleen sanoa, mutta siis en tiedä ketään helsinkiläistä, joka olisi osannut etsiytyä Helsingin suomalaiselle klubille järjestämään. Joo, ei käynyt kyllä mielessäkään. Aika monta pohohenkistä paikkaa ja muuta tuli kyllä mieleen. Tai ylipäätään ehkä paikkaa. Joo, kyllä ylipäätään paikkaa. Et kyllä mä tässä mietin sillä, että no en tiedä kuinka kosher se aina on ottaa entisiin kilpailijoihin yhteyttä, mutta olin silleen, että olisi nyt soittanut, olisitte soittanut Niklas ja Salme, että olisi tullut lista ja olisi tullut paikkoja. Joo, he oli siis illalla ihan silleen, niin kuin tiedättekö, jotenkin tosi silleen voipuneita jotenkin vähän silleen, että kun ei me niin kuin tunneta Helsinkiä, että kun ei sano niin kuin mikään paikka mitään, että tavallaan ymmärrän varmaan, että on ollut vähän semmoista niin kuin haastetta siinä, että mihin päin lähtee viemään. Mutta onko siinä taas, että voin sinne kysyä tosiaan sitä suositustakin, että se on ehkä toinen ja tapa myös. Ja sitten siltä parilta. Toki pariskunta oli myös kaukaa. Joo, he niin, oli siis aivan, okei. Okay, ja sitten pakko sanoa 6. viikko, ja jos on puhuttu näistä diiliaivoista, niin kyllähän niin kuin siinä. No niin kuin kuplamuoviaivot tuossa vaiheessa ihan oikeasti. Ja mielellään ei ilmaista ilmaa. On vaan sulannut ja poksahtanut vaan. Joo, se on siis myös toisella puolella kameroita siinä 6. viikolla, niin sama tunne. Tämä oli siis meille suuri helpotus, että hääparit tosiaan niin kuin varusteltiin niin sanotusti tuotannon puolesta. Ja me ei tarvinnut pukuihin ja meikkeihin ottaa kantaa. Mä olin siis tänä aamuna sanonut ihan tosi ylpeänä, että hei, mulla on ekaa maanantai, farkut jalassa. Että mä oon kaikkina muina maanantaina lähtenyt näihin tehtäviin mekossa. Ja sit mä oon päätynyt niinku polkemaan pullabiiliä tai raskoneelle niinku ryynäämään sinne öljyn keskelle. Nyt mulla on farkut. Ja mä vielä jossain haastattelussa oikein, niinku, tiedättekö, nostin sitä esille, että kylläpä mä oon ollut viisas. Ja sit silleen, että teidän tehtävänä on järjestää häät. Ja mä ilmoitin hyvin varhaisessa vaiheessa, että minä en mene yhdenkään ihmisen häihin ilman mekkoa. Että se ei tule tapahtumaan. Ja sit mä oon muun muassa ottanut Essille rediin, että et niinku mene johonkin kappaaliin ja etsi mulle mekko. Että tee niinku jotain, että mulla on mekko. Ja yksi istuu palaveriputkessa eli ihan silleen, että no, et vähän tekee tiukkaa. Niin mä oon hoitanut tämän asian niin, että mä oon sinne häävieraiden WhatsApp-ryhmään, joka me luotiin, niin laittanut viestin, että voisiko joku tuoda tämän ja tämän kokoisen mekon ja tämän kokoiset korkokengät. Niin mä olen siis saanut 4 kassillista erilaisia mekkoja sinne satamaan. Ja mulla oli 3 minuuttia aikaa vetää niistä joku päälle, niin ennen kuin se vihkiminen alkoi. Niin mulla oli siis morsiamen siskon mekko. Arvostan. Kyllä. Kuva. Näytit tyylikkäältä. Yllättävän hyvältä. Joo, kyllä. Kiitos vaan lainasta. Mutta ei siis, oli ihan niinku, siis enpä olisi sinä aamuna arvannut, että ollaan niinku häissä illalla. Mm. Ja ne oli siis ihan täysveriset häät. Siis siellä oli niinku, siellä oli oikeasti vihkiä ja siellä oli hääsuunnittelija juhlakirsikka lensi Lempäälästä meitä jeesaamaan. Ne oli oikeasti niinku häät. Onnistuko kaikki niin helposti kuin mitä se tuossa jaksossa näyttää? Siis se on jännä, koska ne asiat, jotka hoitu meillä, niin hoitu just niin helposti. Niin kuin vaikka paikka ja safka. Et sen jälkeen, kun me oltiin se 2 puhelua käyty Habin ja Sataman kanssa, niin meidän ei tarvinnut mihinkään safkoihin tai siihen paikkaan puuttuu enää. Juhlakirsikka tosiaan, jonka niinku on bongannut oikeasti joskus TikTokista, mulla ei ole siis Miku mitään muuta suhdetta. Ja soitin hänelle silleen, että hei, meillä on niinku 4 tunnin päästä häät ja sä asut 2 tunnin päässä, mutta et voisiko tulla? Ja sitten hän on silleen, että joo, mä tuun. Ja löi auton täyteen siis somisteita ja haki meille matkalkukkia. Ja niin se onnistui niinku tosi hyvin. Bändihän ei ihan ollut. Joo, sitten ne asiat, mitkä ei niinku ottanut onnistuakseen, niin ne ei todellakaan ottanut onnistuakseen. Et se oli kyllä jotenkin, niinku, miten vaikea voi olla saada live-musiikkiin Helsinkiin maanantai-iltana. Meidän paras veto oli jossain kohtaa se, että mä kontaktoin taas Essin. Ja meillä oli siis itse asiassa hauska, koska Iida, Paul ja Kalle Lindroth oli meillä silleen, niin kuin, että no, että Essi voi tehdä taikojaan ja ne on niin kuin mahdollinen. Mutta meidän sulhanen on Australiasta. Mm. Mitä veikkaatte, kuinka paljon häntä lämmittää niin kuin Kalle Lindroth ja Iida, Paul? Ei se nyt huono olisi. Ei se huono olisi ollut. Ei se huono olisi ollut, mutta ei se ollut niin kuin tavallaan ihan se ykkönenkään. Mm. Ja sitten taas se olisi kuitenkin vaatinut jonkun verran, niin me todettiin, että me yrittää löytää niin kuin jotain muuta. Siellä olisi ollut toiset häät, joihin he olisivat olleet niin, tosi tervetulleita. No mä olin taas tässä silleen, että miksi ne ei taaskaan soittanut mulle. Joo, mutta sitten se, niin se ei oikein tahtonut onnistua ja me soitettiin siis todella laajalla niitä. Tai Aini soitti, koska hän oli sanonut, että hän hoitaa sen niin kuin musiikin ja mä settasin sillä aikaa kaikkea muuta.
Ja me oltiin saatu jo tässä kohtaa DJ Jetro, joka soittaa siis saksofonia, niin tavallaan lupautumaan, että hän tulee soittaa siihen vihkimistilaisuuteen ja sen ajaksi. Ja hän oli tarjonnut, että hän voi jatkaa niin kuin DJ-keikkana siitä. Mutta kun meidän hääparille oli tosi tärkeää se, että se olisi live se musiikki, niin sitten me haluttiin niin kuin kääntää kaikki kivet sen kanssa. Tämän bändin kanssa kävi myös semmoinen hauskuus, että bändihän siis rupesi soittaa vasta kello 21 jälkeen ja kamerat lähti siis kello 21 ja meille oli siis aika moneen kertaan kauden aikana, teki ehkä muistitte sanottu, että älkää luvatko niin kuin minkäänlaista näkyvyyttä. Ja Aini oli ehkä hoitanut tätä bändiasiaa siis sillä edellä, että tämä on niin kuin diiliohjelmasta, johon tätä tehdään. Ja mitä veikkaatte, kun meillä ei tavallaan ole rahaa käytössä, mutta bändin pitäisi myös soittaa niin, että ei ole enää kameroita. Niin siinä jouduttiin vähän jumppaamaan ja sen takia esimerkiksi tätä soundcheckia tehtiin sitten vähän siellä keskellä ja vähän aikaisemmin. Ja siinä kyllä niin kuin, se ei ollut ihan niin helppoa, sanotaanko vaikka näin, että törmäsimme monenlaisiin haasteisiin siinä. Kyllä, mutta vaikea tehtävä kokonaisuudessaan ja ei siinä varmaan, niin kuin, kyllä se molemmilla näytti haastava. Toki tuossa kyllä siinä tuli se fiilis, että se Ainin kokemus on varmasti, että kun hän on useamman vuoden noita työkseen tehnyt, niin ainakin se tuntui katsojalle silleen, että siitä oli iso hyöty. Vaikka joo, toki sä oot myös tosi aikaa. Joo, ja nimenomaan siitä, että mikä on prosessi sille niin kuin parille tärkeintä. Ja se on mun mielestä varmasti se kaiken A ja O. Tiesittekö te, että Aini on ollut hääsuunnittelija? Ei. Joo. Mä en tiennyt. En mäkään. Mä en tiennyt ja mä koen, että... Mä tiesin. Joo. No, mä en. Castingissa ehkä tullut sanottua, mutta mä en tiennyt. Ja mä luulen, että itse asiassa aika monta asiaa, koska Ainilla on tosi monipuolinen tausta. Ja silloin, kun me ollaan kaikki esittäydytty ringissä toisille, me kerrottu, mitä ollaan tehty, niin siinä on jäänyt aika paljon pois sellaista, että mitä Aini on sitten tehnyt. Että se aika paljon keskittyi siihen niin kuin, nykyiseen rooliin ja että mitä hän nykyään tekee. Joo, mä en, siis mulle selvisi jossain kohtaa sen päivän aikana, hän sanoi mulle, että niin hän on siis tehnyt tätä työkseen. Ja sitten mä olin ihan silleen, että ok, tämähän olisi voinut tavallaan tuoda jonkun verran aikaisemminkin esille, mutta joo, en todellakaan tiennyt sitä. Sama. Kyllä, Aini oli ehkä tämän kauden niin kuin isompia yllättäjiä tähän asti. Niin kuin, tai just mitä niin kuin toi Essi sanoi tuossa, että paljon semmoisia taitoja noussut sieltä esille, mitä ei niin kuin ehkä itse osannut sitten. Paljon sellaisia nostaa taitoja ja sitten toisaalta myös toi, mitä Jessi sanoi aiemmin siinä, että haastatteluissa Aini on tuonut sitten aika paljon kritiikkiä ehkä muista kilpailijoista ja sitten toiminnasta, niin se on kyllä mulle ollut kans yllätys ihan vaan siinä, että aika monet meistä kuitenkin kertoo saman esimerkiksi siellä spekusohvilla tai muuten, niin tälleen suoraan silmiin katsoen ja sanoa, että sä olit näkö aivan perseestä tuossa edellisessä tehtävässä ja tämä olisi voinut mennä paremmin. Mutta Aini jätti sen kyllä aika hyvin sinne aina haastatteluihin. Joo, tästä mä oon kyllä ihan samaa mieltä, että se meni silleen vähän ohi. Mutta meidän fiilis oli ihan huikea ja meidän hääparihan oli aivan ihana ja heidän niin koko hääseuro oli aivan ihana ja onhan se lämmittävää, kun Morsian sanoi, että teitte tämän paremmin kuin me oltaisiin tehty. Kuinka paljon huokaisit helpoituksesta, kun, niin kuin, että oliko nämä parit tyytyväisiä? Kyllä, joo, ja tietysti se on myös se keskustelu, mitä mä oon käynyt heidän kanssa siinä vaiheessa, kun sitten casting-toimiston kautta on tullut mulle yhteystiedot, että nämä olisi kiinnostuneita, että soita ja juttele. Niin tavallaan se, että mitä mä pystyn niin kuin heille kertomaan ja mitä mä pystyn lupaamaan ja mitä mä tavallaan kerron, että mitkä on niitä asioita, mitä mä en pysty lupaamaan. Ja tavallaan niin kuin tietysti sen, että me ollaan niin kuin heidän puolellaan ja me kuitenkin pyritään tarjoamaan ne tietyt palikat, mitä me pystytään, niin kuin, että ne ei rasita sitä teidän päivän tekemistä ja saadaan teidän aika käytettyä oleelliseen ja näin, niin kyllähän se tietysti niin kuin ihan helpotuksen huokaus oli, että siinä vaiheessa, kun tuli ekat viestit, että nämä on saanut paikat ja nämä on saanut safkat ja vieraille on mennyt info, että missä ja monelta pitää olla ja näin, niin tavallaan, että häät syntyy ylipäätään, että sitten varmasti olisi ollut hankalampi paikka, jos sitä ei olisi tapahtunut. Oliko siellä joku varasuunnitelma? Ei. Mä olin ihan varma, että teillä on joku ravintola, että se jossain buukattu silleen niin kuin hätäpani. Ok, joo. Mutta ja nyt täytyy sanoa niin kuin tässä toisen joukkueen tavallaan, niin kuin, että vaikka heille nyt ei ihan nappiin mennyt kaikki asiat, niin kyllä kuitenkin niin kuin mun mielestä se sai myös kivat häät järjestettyä tälle parille. Ja niin kuin, vaikka se koko checklist ei ehkä täyttynyt, niin kyllä mä luulen, että päivä oli heille myös ikimuistoneen ja heille jäi tästä kuitenkin semmoinen fiilis, että kannatti olla mukana, just mikä näin on tietysti itselle se
se niin kuin tärkein asia kaikessa tekemisessä. Et mä toivon, että teille kaikille jää semmoinen olo, että kannatti olla mukana ja kaikille muillekin niin kuin sidosryhmille. Mun on pakko sanoa, että mä olin tosi hämmästynyt siitä, kun he kertoi, että hän olisi saanut ruuat pöytiin tarjoiltuna. Koska mä voin sanoa, että jos se olisi ollut meidän hääparin vaatimuksena, niin olisi kyllä jäänyt toteuttamatta, koska se vaatii niin paljon henkilökuntaa. Kyllä. Niin ei olisi kyllä onnistunut, että kyllä niin kuin tapahtuuhan siellä paljon myös oikeita asioita. Niin, mun mielestä toi, että ollaan painotettu niitä asioita, niin kuin, mitkä on ollut just parille tärkeitä. Että jos se pöytiin tarjoilu on ollut tosi tärkeä, niin ehdottomasti se on hyvä, että se on toteutunut. Ja sitten teidän parille taas ne bileet ja livemusiikki on ollut tärkeä, niin se, että se on saatu toteutettua. Joo, mutta oli se, me vedettiin siis niin kuin, Habi jäi yksin sinne sitten niin 10 jälkeen tavallaan, hän lähti Henksu kotiin, koska hekin oli tehnyt siis tuplatyöpäivät siinä kohtaa jokainen. Ja sitten mä niin sanoin Ainille, että me jäädään jeesaamaan tänne. Mä oon muassa käyttänyt syvästi sen siis teollisuuspesukonetta ja blokannut. Vähän on nuoruusvuosista aikaa, ettei ihan uskaltanut niin montaa tuoppia enää kantaa kuin joskus nuorempana. Me lähdettiin sieltä siis 1:30 yöllä, niin kuin mäkkäriautokaistan kautta. Me saatiin vielä siis kyyti sitten Habilta hotellille ja, niin kuin, ja aivan rätti poikki. Ja seuraavana aamuna sitten mennään taas. Niin kyllähän se oli siis ihan hapokas suorite tämäkin siihen perään, että mutta oli meillä tosi sille tyytyväinen ja onnellinen fiilis, me saatiin hääparilta sitten vielä yöllä viestejä ja niin kuin hyvällä mielellä johtoryhmään, jos tiedettiin, että voittaa pari menee suoraan finaaliin. No, mites sitten 5 tunnin yöunilla johtoryhmään? Minkä 5? No, mä laskin, että jos sä oot 1:30 ollut hotellilla, kyllä se nyt just se 5 nukkuu. Aika itsevarmana, niin kuin olisin ollut tosi yllättynyt, jos me oltaisiin sillä suoritteella hävitty, mutta toki kun tässä ei ollut mitään eurot ei ratkaissut, ei ollut mitään semmoista kriteeristöä, niin ainahan mitä vaan voi käydä. Mm. Mutta kyllä me aika itsevarmana sinne Ainin kanssa mentiin. Se oli aika itsevarmana niissä aamuhaastiksissa kanssa siitä, että tässä ollaan niinku finaaliin menossa ja nyt katsotaan 2:sta silmiin. Joo, kyllä, just näin. Joo, ei mulla niinku, meillä oli ehkä Aininkaan vähän siinä tunnelma silloin yöllä kiristynyt, niinku nälkä ja väsymys ja kaikki, niin ei tavallaan oli kuitenkin joku konflikti. Ei ollut kameroita vaan. Ei ollut kameroita. Ainahan ne tuli silloin yön pimeinä tunteina, kun kaikilla on nälkä ja väsy. Niin sä oot ilmeisesti sama redistä. siis joo, kyllä siinä oli niinku vähän sellaista, siis kun meille esimerkiksi tarjottiin kyytiä niin kuin hotellille, niin aina ensimmäinen kysymys oli, että onko sun autolle pitkä matka. Niin sitten tavallaan silleen, niin kuin, että oh fuck sake, lyhyempi kuin sinne jätkäsaareet nyt. Niin että et tämmöistä, että se vähän, niin sit kyllä, ja oikeasti turnausväsymys, kyllä olisi niinku tuossa kohtaa antanut jo vasemman kätensä, että olisi tavallaan päässyt himaan sieltä, että kyllähän se alkaa olla aika pitkä stintti, en mä tiedä, tuntuuko teistä yhtä pitkältä, mutta tuntuu. Lähtisikö vasen käsi niinku jo siinä 6. viikon tiistaina? No kyllä aika helposti. Joo, kyllä, niin et kyllä se on oikeasti aika hapokas suorite, niin sitten. No johtoryhmässä ollessa, niin kun saitte palautetta ja muuta, niin kävikö hetkeäkään mielessä siinä, kun istutte, että tämä voi vielä kääntyä toiseen suuntaan? Ei. Joo. Meidän hääpari oli niin yltiö onnellinen. Mm. Ja sitten taas, jos me oltaisiin hävitty sillä, niin mä luulen, että mä olisin ollut tosi ok sen kanssa. Koska ei jäänyt mitään semmoista, mitä olisi voinut tehdä paremmin oikeasti nyt kerrankin. Niin ei ollut tavallaan mitään semmoista, mitä olisi voinut tehdä vielä paremmin. Et vaan sano, vaan ei niin, vaan oikeasti niin, voinut. Niin miten musta tuntuu, että on kuitenkin jossain myös tappiohetkellä joskus on kuullut aikaisemminkin, että ei vaan redissäkään, ei vaan voinut tehdä paremmin. Ei voinut, ei ollut mitään. Mutta tuossa ja sitten just se, että se hääpari oli niin onnellinen tavallaan, että ei niinku, että jos sä mietit sitä siinä johtoryhmän aamuna, että onko sulla tärkeämpää se, että johtoryhmä on tyytyväisiä vai se, että se hääpari on tyytyväinen. Niin, se, on, niinku, se pitää kyllä paikkaansa. Sitten sä olet hävinnyt sen takia, että Jaajo ei ole tyytyväinen, mutta se sun hääpari olisi ollut ihan superonnellinen. Niin joo, se on kyllä totta. Ehkä tuossa on kuitenkin silleen vähän isommat niinku voimat pelissä jotenkin omissa ajatuksissa. Kyllä. No, voittohan sieltä napsahti ja sitten tuli vissiin teille vähän yllätyksenä, että sieltä tulikin sitten vielä Niklas teidän seuraksi. Joo, se oli kyllä taas semmoinen niinku, kato, siniset silmät räpsii vieressä. Olisitko mieluummin ottanut Salmen? En mä ois ottanut ketään sinne. No niin, mutta olisitko mieluummin ottanut Salmen, koska sinä sanoit että oot niin kuin, että on koskaan ollut niin jotenkin, mitä sä sanoit? Vähempää iloinen nähdessäni nukarin. Niin, en mä ottanut ketään sinne, ei se ole mikään salaisuus. Niin, mutta koit sä jotenkin, että sun niin kuin voiton mahdollisuudet pieneni, kun nimenomaan Niklas saapui sinne? En mä oon pitänyt Niklas niin kuin missään kohtaa silleen järkyttävän paljon itseäni kovempana kilpailijana. Toki siis kovana kilpailijana, mutta ei niin kuin, en mä silleen sitä ajatellut. Ei sinne olisi tarvinnut tulla kenenkään ja meitähän istutettiin
niiden kurpitsarisottojen ääressä varmaan 2 tuntia uskotellen, että me ollaan finaali 2, se mainittiin meille useamman. Uskoitteko te siihen oikeasti? Ei, ensin laisinkaan, ei vähääkään. Ja kyllähän me osataan lukea tuossa kohtaa sellaisia merkkejä, kuten että tonne tuli yksi tuotannon auto lisää pihalle ja nyt tuli toinen äänimies, nyt tuli Ilmo. Mm. Että kyllähän me tavallaan osataan tuossa kohtaa. Niin. Mutta sitten kun se kestää oikeasti, niin kuin, siis me oltiin varmaan toisella ja kolmannella tunnilla, niin kun me istuttiin. Niin se kestää, kun se ryhmä lähtee liikkeelle. Sen te varmaan opitte tuossa 6 viikon aikana, että se niin kun, ei ole aina ihan ketterää, kun siirrytään paikasta toiseen. Niin, että jos se olisi ollut vaan se meidän finaalikilistely siinä, niin kyllähän me tavallaan siihen, niin kuin, mä muistan, kun me istuttiin jossain kohtaa ihan silleen, niin kuin, että nyt tästä tunti ei enää mene läpi, että nyt vaan niin kuin, kerrotte, mitä tässä tapahtuu ja lähdetään himaa täältä, että nyt niin kuin, riittää. Kyllä me varmaan tultiin ihan niin nopeasti, kun meidän oli mahdollista tulla sieltä. Meille todella taitavasti onnistuttiin uskottelemaan, että me olemme 2 ja sitten Niklas tuli sieltä. Ja tavallaan, en mä tiedä. Pitikö kenenkään myös Niklaksi olla tässä kohtaa enää mukana? Siitähän on myös keskustelupalstat paljon puhuneet. Niin, keskustelupalstoilla on puhuttu aika paljon siitä, että olisiko Niklaksen kuulunut tippua jo aikaisemmin. Hän on ollut tehtävissä varmasti joskus se paras, aika usein varmasti myös huonoin, jakanut paljon mielipiteitä ja varsinkin joukkueenlaisten tai tiimiläisten keskuudessa, niin Sonja. No, sehän tietysti on niin kuin, uskokaa tai älkää, mutta Jaajo ja johtoryhmä päättää sen, että kuka saa potkut. Ja meillä tuotannossa siihen ei ole varsinaisesti niin kuin sananvaltaa sen enempää, mutta kyllä jossain kohtaa matkaa olin itse sitä mieltä vahvasti ja perustelin oman näkemyksen siihen, että minkä takia Niklaksesta ehkä olisi voinut luopua aikaisemmin, mutta tokihan hän ei niin kauhean montaa kertaa ollut siellä viimeisen 3 joukossa myöskään, että se olisi ollut mahdollista kyllä antaa Niklakselle potkuja. Mutta kyllä se Jaajo oli sitä mieltä, että hän haluaa Niklaksen sinne korjaamon edustajien eteen marssittaa. Niin sitten näin kävi. Sillä mentiin sitten. Mutta hei, selvä. Finaalipaikka. Niin. Kuka olisi uskonut silloin? Onneksi olkoon. Kiitos. Olkoon. Tästä porukasta yksi on jäljellä ihan täällä loppuun asti. Kyllä, joo. Edelleen hauska, kun on näitä keskustelupalasta keskustelua ollut. Alan katsoa diiliä heti, kun Jesse ja Niklas on pihalla. Niin tää henkilö... Toivotaan seuraavaa kautta. Siellä sitten uusi mahdollisuus. Niin, ja eikö heille alkanut joku suuri seikkailu tai jotain, niin ehkä hän voi siirtyä sitten katsoa sitä, koska tämä diilikausi nyt meni vähän niin kuin ohi häneltä, mutta ihan hauskaa kyllä. Mun lapset katsoi tähän jaksoa ja oli ihan silleen, mulla on siis 12-vuotias poika, niin hän totesi, voi vittu, sä oot finaalissa. No niin, sitä odotellessa yhtä paljon kuin Jessin lapset. Kyllä, kiitos. Kiitos Sonja. Ei mitään, kiitos. Kiitos. Kiitos.